naisten ykköspäsiksen ykkösarjoittelu Pattion Urheilut naisten ja tempauksen välillä on päättynyt Tyrnävän 2 vuotta kotityssääntökilpailussa. Tyrnävän ykköspalkittu Aino Läppä, minkälainen peli tänään nähtiin? No, tuntuu, että siinä ekalla jaksolla oltiin tosi hyvin pelin päällä ja oli hieno ulkopeli. Ja sitten siinä toisella jaksolla harmillisesti se aloitus vähän oli meiltä huono, mutta hieno voitto. No, Pattion ykköspalkittu Vilja Tapiainen. Minkälainen peli tänään nähtiin? No, aika vähän juoksunen peli ja me pelattiin ihan hyvää ulkopeliä, mutta sisäpelissä oli kummallakin joukkoilla oli vähän vaikeuksia. No, kotipelit jatkuu sitten perjantaina Lappeenrantaa vastaan. Minkälaisen miettii Lappeenrannan kimppuun? No, hyvillä fiiliksellä, että siellä on kanssa kova lukkari, niin kuin oli Tyrnävälläkin, että pitää olla siihen valmiina. Meillä on vielä 2 peliä tällä viikolla, 3 pelin viikko. Kiitos. No, Tyrnävän pelinjohtaja Teemu Koskenkorva. Onnittelut voitosta. Minkälainen peli tänään nähtiin? Joo, eka jaksoa nyt oli ihan täysin meidän hallinta tuolla ulkona, että kaverissa on yhtään valmistilannetta edes. Kyllä me tuossa sisäpelissä pitää nyt jotakin kehittää tuohon kotiuttamiseen. Toki kaikki kunnia kaverille, että tekivät sitten noista suoritteista palot. Siinä oli muutama tilanne, että hyvin suorittavat niistä, että ei häpännyt yhtään. Että siinä ne oli ihan hyviä. Toisella jaksollakin edelleenkin oli ihan hallinnassa harmittavasti siinä haraheitolla, sitten kaveri saa sen juoksun ja sitä kautta vähän tilannetta päälle. Että ihan ok, tyytyväinen on kyllä tuohon ulkopeliin, mutta tosiaan tuohon sisällä meidän pitää jotenkin kehittää, että saataisiin siinä tehoja aikaiseksi, että siinä on kuitenkin sen verran kovia lyöjiä, että pystyy parhaana päivänä kyllä ratkoa pelejä. Siihen jotakin meidän pitää yhdessä miettiä. No, Paattonaisten pelinjohtaja Sarita Heikkinen. Mitkä on pelinjohtajan fiilikset pelin jälkeen? No, ihan tää on tosi tyytyväinen, että saatiin 1 piste, että eikö tuossa sisäpelissä oikein ollut tämä kyllä oikeastaan hirveästi iloaiheita, mutta täytyy sanoa, että oli kyllä tämä ihan eri tason lukkari kuin missään aikaisemmissa peleissä ollut, että oli vaikeaa tuo kentälle menoa. Tai oikeastaan kaikki tilanteet toki, mutta niin kuin nollasta lähtien niin vaikea tietenkin, että ajattelee vaan tuo kentälle menoa ja sitten tuli niin paljon paloja siinä, että sitten kun päästiin tähän tilanteeseen, niin oli yleensä 1-2 paloa, ja siinä sitten hirveästi pysty pyörittämään, mutta tosi tyytyväinen, että saatiin 1 piste, että kyllä nuo kotarit aina vähän sitten pyörähtää, miten pyörähtää. No, perjantaina sitten Lappeenranta tulee kyllä, millä miettiin Lappeenrannan kimppuun. Ihan hyvillä mietteillä tietysti, koska tämä peli oli kyllä niin kuin meiltä tosi jämäkkä, pystyttiin pelaamaan tuota ulkopeliä, niin 8 vuoroparia oikeasti hyvin, että siihen on kyllä verrattuna edelliseen peliin, niin valtavan tasonos tuli siinä, niin tosi hyvillä mietteillä sinne kyllä, että kyllä tämä niin tästä kantaa sitten sinne, että sisäpeliin tietysti pitää saada nyt laatua lisää. Kiitos, päätetään lehdistötilaisuudessa. Kiitos.